siitä, että mä piirrän tähän, mitä mun tänään tapahtuu. Joo, mä piirrän tähän, mitä mun tänään tapahtuu. Eli siis mä menen mun kaverille uimaan. Joo. Aloitetaan piirtämään. Jee. Ensimmäinen on se, että me mennään uimaan. Tässä on niinku Tässä on laituri, jossa on se vesi. Mennään sinne uimaan. No oikeastaan tää on se unohin heitun. Niin täällä. Ensin me mennään. Leikkimättiin. Siellä vaiheessa on uikkarit. Okei, tää näyttää, että olisi talvivaatteet, mutta sitten me mennään uimaan. Ja tohon. Ja tietty meillä on pyyhkeet kädessä. Ja sitten meillä on jostain laiturille ja heitetään pyyhkeet. Ja sitten me hypätään uimaan. Tällainen paljon on ollut tänään. Tää on tietty, mä kävelen. Sinne mun kaverille. Sitten me mennään trampalle. Ja siitä sitten kävellään leikkimättiin. Siitä sitten laiturille. Siitä sitten hypätään uimaan. Tänä päivänä sinne mä kävelin sinne mun kaverille. Sitten mennään siitä trampalle. Ja siitä sitten leikkimättiin ja siitä laiturille vedään. Tänä päivänä